Suitin vuorauksen voi tehdä monella tavalla. Se voi tehdä kahdesta kangaskappaleesta tai kypäränmyssystä, mutta mä teen sen aina nyt tuubihuivista, eli leikataan tuosta noin kaksi palaa irti. Ja kun reunapalat on leikattu, niin toi ommellaan yhteen ja sovitetaan mallin päähän. Tehdään silmille ja nenälle kautta suulle merkit, missä ne sijaitsee. Sitten otetaan ohutta vaahtomuovia ja piirretään ne jäljet suurin piirtein samaan kohtaan. Ja sit sitä sovitetaan vielä siihen. Ja sit sitä ruvetaan liimailemaan. Ja mä jätin tuohon tommosen loven. Mä myöhemmin liimaan sen vielä kiinni, mutta mä nyt jätin sen aluksi tuohon tolla tavalla. Sitten leikataan silmille. Noi aukot ja sitten ne liimataan. Tässä on sitten jo korvankaava. Ja tässä on ne sisälle tulevat osuudet. Tässä on ne korvat niin kuin valmiina materiaaleista. Sitten tässä mä tein näitä kulmia. Ja tässä on se lopputulos niistä. Sitten mä tein kuonon ja leuan kaavat, mutta niitä siitä mä en kuvannut. Tässä on se lopputulos siinä. Toi pyritään leikkaamaan mahdollisimman tasaiseksi ja halutessa tuon kuonon yläosan sisäosan voi leikata sillä, että sinne jää ylimääräistä tilaa. Tässä mä rupesin tekemään tuota nenää. Ja tuosta on se vielä sivusta kuvattuna, että se menee paremmin tuohon. Ja tuosta vielä sivusta päin. Ja sitten mä lisäsin jo muita osia siihen. Poskille ei ollut kaavaa tehty, mutta mä käytin samaa kaavaa kuin kuonon kaava, mutta mä vähän pyöristelin sitä eka. Ja tässä alkaa olla jo aika lailla valmiina. Sitten mä rupesin tekemään suuhun tota lineä. Tässä suutis line kannattaa tehdä tälleen, että leikkaa ton reiä siihen, koska ottaa huomioon se kuonon sisäosa, koska siinä on niinku se reikä. Ja tossa on sitten se toinen pala, mutta siis se ommeltiin siihen toiseen kiinni, että se syventää sitä. Tässä tehtiin jo hampaita. Ja sitten tässä hampaissa vedetään vaan tuot noin langat ympäri. Ja sitten mä sovitin niitä siihen, sitten mä ompelin ne siihen. Sitten tehtiin nenän kaavoja. Ja ruvettiin tekemään muitakin kaavan osia. Sovitettiin niitä ja trimmattiin niitä ja en mä sit näitä enää hirveästi kuvannut. Ja sitten mä rupesin suunnittelemaan silmää. Piirsin sen foamiin. Ja ei kun softikseen. Ja sitten mä alasin silmäverkot ja tein samaan aikaan kieltä. Ja tässä mä vähän pelleilin sen kielen kanssa. Sitten se laitetaan tuohon keskelle ja käännetään. Niin sitten siihen voi tehdä semmoisen katkoviivan, mutta mä en selkeästi kuvannut sitä. Tässä on vielä noita silmiä, miten niitä tehtiin. Ja sit siinä melkein valmiina, tosta leikattiin toi musta kangas ympäriltä. Tässä mä vähän sovittelin niitä tonne. Ja sit mä vähän pelleilin niitten kanssa. Ja sit mä rupesin tekee vielä leukaan ton kaavan. Tää ei mahtunut A3:lle, niin mä teippasin kaksi yhteen. Piirsin suunnitelman siihen siitä hännästä, minkä muotoinen siitä tulee. Sit mä leikkasin sen irti siitä. Ja sitten mä leikkasin sen pienempiin paloihin, että mulla riittää kangas. Sitten mä piirsin sen niitä kaavoja kankaisiin. Sitten kun mulla oli ne kaikki palat, niin sitten mä rupesin, no näytisin vielä. Sitten mä rupesin siinä ompelemaan noita yhteen. Sitten mä ompelin ne kokonaan yhteen. Ja sitten mä tein tota tasku kautta sisäosaa, mistä vyö menee. Ja sitten se, kun oli ommeltu toi, niin sitten se laitettiin tosta noin. Sitten kun tää nyt on käännetty, niin mä oon sinne laittanut kans vanua sisälle. Sitten se ommeltiin toi vyön osa toisen kohtaan. Sitten toi päätypalo ommeltiin siihen. Ja no sit mä harjailin sitä.